Kaatumerkki. Joo, kaatu. No nyt se tuli takas. Nyt näkyy tää. Peliserveri vaan kaatu. Mä kokeilen, että juttuun menee hetki. Peliserveri, tai siis peli kaatu vaan. Mä tiedän, että molemmat kaatu peli. Jaa. Jäkin keltään muuta ei kaatunut. Ei, se halus mennä avaa toi Evermen Engrami. Tää takia se jokki menee. Yeah. Joo. Ihan pieni hetki. Mäkkää vielä käännistä, kun mä otan Voltista noin Arniku Raidi hanskot. Mitäs mut löytyy täältä? On taas niinku parempaa sen läpi näin esim. Niin piti sanoa, Kermo, sulle, että kiitos tosissaan siitä, kun ehdotit sitä Master Lost Sectoria. Mä tosissaan hakkasin päätä seinään ja kävi 8 kertaisia. Mullehan vitusti noita korea, mutta yhtäkään eksotikkeen saa. Sehän on just hyvä. Kiitti. No just niin kuin sen pitääkin olla. 8 minuuttia oli nopein. Et ei se niinku paha ollu. Ei se oo paha. Missä se selvitissä mulla on? Se on niin hauska, kun sä sanoit sille, että tässä näin vaan pari kertaa hakee sen. Vittu ei tuu. Se on kun juoksee vaan saa. Joo, niin mä menin ekan kerran. No niin, hiljaa sit siellä. Mitä vittua? Kyllä mä nyt sain noin tolla veksillä, mutta kyllä mun mielestä mulla pitäis olla. Masterworkatut semmoset paskat. Skulaakin. Ihan pieni hetki vielä. Menkärä glimmeri. En mä niitä purkanutkaan oo. Onks tää nyt niin vitu vaikeet vai onks mun niin vitu vammanen? Varmaan vitu vammanen. Keskitytään siihen kakkosvaihteeseen. Vaikeesti vammanen. No kyllä tähän vähän tuntuu nyt siltä, kun ei niinku ole silmällä niin kirveelläkään. Ihan sama, kyllä sain ne 3 siitä alas, aivan sama sitten. Älä, te onks kaikki valmis? Ei niinku vitu, kun saa sitten valmis. Juu, valmis. Ready! 3-1-2. Sabi, ota ykkönen tosta välistä sitten. Ei vielä. Eli mikä on mun kolmosen, niin sit ammu se ykkönen. No niin sit voit ampua ykkösen. Ykkönen pois. Ja kakkonen ammuttu. Pelit ei oo oikein. 6-1-5-4 6-5-1-4 6-1-5-4 3-3-6-2-1-5 3-6-2-1-5 Joo.
Kolmonen ammuttu. Kutonen. Kakkonen ammuttu, sit Sabi ykkönen. Oi. Ammuttu. No. Vitonen. Sori, mulla oli se vitonen. Yes. Viis. Neljä. Kolme. Kaks. Ei, tuusista. Uudesta. Viis. Neljä. Kolme. Kaks. Yks. Kuus. Viis, neljä, kolme, kaks, yks, kuus. Juu. Vitonen. Nelonen. Kolmonen. Sit Sabiota kohta ykkönen. Nyt. Sitten pois. Sit kutonen. Kutonen. Kuus. Kolme. Neljä. Yksi. Kaks. Kaks. Seitsemän. Käydään uudestaan vielä läpi. Joo. Kuus. Kolme. Neljä. Yksi. Viis. Kaks. Kaks. Seitsemän. Kutonen. Kolmonen. Sit nelonen. Nelonen. Ykkönen. Ykkönen. Vitonen. Sano kermo. Kakkonen. Kakkonen ammuttu. Seiska. Noni, sit vaan edit pois. Pahoittelut, mun jäi se sanomatta tossa. Joo, kun en ite kerran kierretä yllä, että en ihan muistanut, että missä vaiheessa kyllä. Kakkonen tuli, ne just kyllä, kyllä. Ampussa. Juu, se meni ihan 5-18. Sit mä vaan ihan pahaa. Ei mitään, pistä mun tilille 200 euroa. Taas kengät. Hei jätkät. Kuudet. Taas kengät. Yes. Vision of Confluence, eikö se ollut Energy? No, joo, se on hyvä scoutti kyllä. Varsinkin jos tuli hyvillä perkeillä. No, mulla on peke tänään. Saatana kengät. Hei, riftimies. Kakkonen. Hmm? Rifti. Tarviiks mun nyt ruveta pelaa tosissaan? Eli mä otan siis riittää, riittää, että toinen ottaa sen riftin, niin varmasti ei, ottaa ei, ei tuu vielä Ateoni. Niin. Eikö? Ei, kun tulee se gatekeeperi ensin. No mut kyllä siinäkin pitää tota... Siinä ei oo mitään semmoista niinku DPS-feistiä. Onko näin? Oo. Miten mä muistan väärin? Täs piti juossa eestakas niin satana portaaleissa tappaa niitä sille relikillä niitä... valkoisia minotauroja. Mulla on jotenkin tosi häirintä. No ei se, kyllä se muistuu, kun lähdetään vaan eteenpäin. Okei. Okay. Ottaaks Grattis taas ton reliikin, kun täytyy jättää se kuplaa sun muu. Ei, siis joo, vittu, me oli lähdössä jo eteen. Me oli lähdössä jo vittu ihan seuraavaan paikkaan. Mitä vittua? Kuuntelet, ei me nyt hakata mitään minotauroja mitään, missä okay, portaaleissa. Joo, kyllä me nyt otetaan ihan nää riftit ja sä hypit niissä, satat ton relikin ja hypit niissä ja sen jälkeen me sitten, ja otetaanko nyt, ennen kuin otat, niin otetaanko nää paikat, että katsotaan vähän näitä orakkeleita. Joo, jonkun pitää ottaa nyt minun paikka täältä. No minä vaan tulla sen relikin kanssa kyllä tänne huutelemaan niitä, mutta jonkun pitää ehkä jeesata täällä. Eli riittää käytännössä, kun joku tulee, vaikka formi tulee niinku tähän. Ja eli tonne tulee ykkönen, tonne kakkonen ja tohon kolmonen. Niin jos niissä vaan tarvii jeesiä, niin niitä voi niinku ampua sit oikeassa järjestyksessä, kun huuellaan, mutta ei muuta tarvii oikeastaan tehdä mitään. Selvä. Muuta kuin sit vaan se... Scoutin käteen ja ammun täältä sit vihuja muuta. Joo, ja muuten sitten niinku slipperit ja kardesionit ja kouraa ja tässä joo, vaiheessa ne. Vaan siihen paskaan niinku niin paljon. Eiks tää ollu se, mikä me siinä masterissa mentiin periaatteessa? Juu, ja yritetään tehdä just samalla tavalla, että one-facetään, mut jos ei saa one-facettua, niin ei haittaa sit vaan uudestaan orakkelit ja tota, sit vaan uudestaan damakeen. Onks ja se käy sit haittaa välttämättä, jos me sen kakkos
damage-kierroksella, jos me missataan ne orakkelit tai menee väärässä järjestyksessä, kun siinä tulee Mark for Negation, ja jos me keretään vaan sit tiputtaa se bossi ennen kuin se tekee sen niinku vaipin, niin se ei haittaa mitään, et ei välittömästi heitä kirvestä kaivoa. Joo, mut velli tähän portaiden päähän, vai laittaaks joku muu velli? Joo, se oli se kulma, kun jos sen laittaa, ainakin siinä masterissa, varmaan sama tässäkin, jos sen laittaa tässä ensimmäisessä vaiheessa, niin se tulee niinku tohon kohtaan. Titanihan voi tehdä myös kuplan tänne, mutta ei ole, nyt voidaan sitäkin ottaa, jos ei mene läpi. Niin tehdään just tohon kohtaan, ettei se ora tai toi paskianne ammu sitä rikki siitä, niin tohon kohtaan. Ja Titani voi tehdä kuplan, jos haluaa, niin tänne, eikä tähän. No niin, mä menen kikailemaan näitä kolmea täältä. Lähtee nyt. Kaksi seitsemän viis. No vittu, kakkonen tuhottu. Vitonen. Seiska. Ja sitten kaikki sinne asemiin. Ja sieltä lähtee nyt. Ja tulta reijässä. Ja tsuppipyöri kuoli. Jeps. Mitä sä täällä teet? Ja mä mietin taas samaa. Joo, mä liikun. Ja teleporttas sitten takaisin paikalle. Joo, kun mietin vaan chappia. Niin. En. Mulla on tää vähän tää DJ. Tää on sama juttu, kun tulee vaan orakkeita. Ei oo taas sinne. Kolme. 3, 5, 7. Starimpiri ammu se vitoen siitä eestä, kun se tulee, okay, sanoo. Okay. Kolmonen ammuttu. Vitonen. Ammuttu. 7. Juu, ja sit kaikki sinne tänne, asemiin. Tänne asemiin. Ja siellä nyt lähti. Se on tossa meidän edessä, yritetään teleporttaa siihen. Juu. Miemmeen siihen. Latta. Ase tyhjä. Ampukaa sitä ihan kaikella vaan mitä löytyy. Joo, tilaa mut. Sleeperi loppu. Joo, niin loppu mulla. Mä ihmettä, miksi tää ei ammu. Se selittää kaikki. Mikäs tää on? Machine gun. Kuiras of the Hessen Lords. Tää on nyt niitä valtiarmoreja. Ei oo, se on se on ton Taken Kingin armori. Okay. Ei oo, ei todellakaan. Puhun paska. Kyllä kaikki armori mitä täältä tulee, ne pitäis olla raidin armoria. Kyllä. On tää. Jep, tää on mun ensimmäinen itseasiassa, mitä mulla on koskaan ollut. Tää oli kyllä ihan hanurista, kun me ei suoritettu nyt tätä Vex Mitoklasti. Katalysti. Voi ei. Mitä siinä pitää tehdä muuta? No ei siinä pitäis muuta kuin ampua vähän orakkeleita. Mut ei. Otetaan sitten kuin pari muutakin saas. Ei niin tiedetä. Joining allies. Joining allies. Eiks tuo tylhät päässy sinne johonkin paikkaan, mistä saa sun meni. No niin. Destiny 1 tuu. Joo, otetaan. No ei me tarvi ottaa vaippia. Okei, seuratkaa vaan. Kohta siirretään katse seinä, eiks ollu näin? Joo. Ja ei kannata hyppiä eikä hengittää.
Onks nää nyt tyhmempiä kuin normaalisti vai? Ei, ja nyt katse seinää. Halathan tässä, halatkaa seinää. Ja streiffatkaa. Katse seinää, niin se ei kato sua. Kenet se kai? Kuka kattoo? Mulla oli silmät kiinni. Mä en oo sit hengittäny. Mä olin saunassa. Mennäänkö kokea chestit? Ei, kun se on ärsyttävää, eikä sieltä saa mitään hommaa. Ah. Viimeksi oli sama tarina. Ei, me sitä chestiä aita saa. No se, että jos me emme tiedä, miten sinne mennään, pitäisi avata YouTubeen ja ei huvita tähän löystä alkaa ei mennä. YouTubeen. Seurataan Skrattista kuolemaa. We coming in peace. Destiny 1 sain vittun kaljahornin sieltä. Okei, no me hakee kaljahornin sieltä. Jos vois hakea se uudestaan. Kuka ampu? En mitään en tehnyt. Ei vittu kukaan liikkunutkaan. Hello. Selä takana pultti. Pulttilukko lähti. Lukkopultti. Sä, Empire, sä rukoilet, et se et oo sinä, koska mä kävelen 5 metriä sen jälkeen. Täsikö vittu vaan en ollu minä? Isi sanossa. Isi vaan minä. Ja ei kannata sit hyppiä hirveesti, koska se herättää huomioon. Parempi kun ei tarvi hyppää ollenkaan, kun ei tarvi hyppiä. Kääntyi ympäri tuossa korulla. Mä seurasin kyllä ihan kiltisti. Yes, just the chat. No otetaan tossa vähän aikaa, jos toi tuosta matkaa. Meni halaamaa. Jees, pysäytään tohon sit hetkeksi aikaa ja ootellaan, että se yksi jamppa siitä vähän loitonen siirtyy. Ei se siirry. Paskan möykä. Toinen tuolta. Joo. No sit se pitää vaan mennä tosta. Näitä tuli toiselta puolelta selkeä. Kermansa kalasta. Otetaan nyt tästä tämän kiven oikealta puolelta ja tästä oikeaan tonne. Joo, siitä se taitaa mennä. Joo, selkeästi. Ja sitten halaa seinään. Vittu kopimet. Tässä joku reikä. Joo. Joku reikki. Se on reikä, se on reikä. Väärä reikki. Ei ollu väärä reikki. Niin. Se on ihan sama mikä reikä, se on kunhan se on reikä. Vittu! Thank you.
Mä vähän näyttää saada pelin osuuksia. Oh, yeah, there. Täällä on sitten chesti täällä ylhäällä. Haulikka! Mulla on kaikki armor piece. No niin. Hehehehe. Ja uusi ja sit voidaan mennä. Voidaan mennä. Samaa paskaa sanoa. Tuolta skrattissa saa vitoklasti. Se saa tuolta. Tästä kun jättänyt taas vittuun. Täytyy ottaa noin. Ja mennään tänne, mut älkää vielä ampuko, ettei tää ala. Täytyy ottaa unstoppable-it siihen. Eikö ne ollu unstoppable-it? Joo, kyllä. Mä voin jäädä sit sitä hoitaa sitä vasenta puolta. Eiks toi overloadeja? Ei overloadeja siis. No, mulla on aukeles. Avoilla relikin juoksi. Ei se ala vielä. Ei saa ampua, ei saa ampua, ei saa ampua, ei saa ampua. No niin. Muistaaks formi, miten tää homma menee? Juu, niitä call-outteja mä vaan en kyllä osaa. Mikä mä muuten sen relikin osaan kantaa ja klensata ja tollaan. Ei, tää ei oo vielä se ateon, eli tää on se yks pykälä aikaisempi. Tää on se viesti, sukkulaviesti se... sen kilven kanssa. Viedään tuonne. Joo. Ja... Mä en muista, että viedään tuodaan vehen. Oikeimman puolella oli Venus ja vasen oli Mars, oliko se sillä lailla? Joo, joo, joo. Tai aavikko tai metsä. Mä käyn sikarilla. Nottila puolella niinku yks meidän porukko. No niin, mie voi selittää ihan lyhyen kertauksen. Eli tuo keskellä toi gatekeeperi, se pitää ampua tässä ensi, ja sit se tiputtaa relikin, ja sit sovitaan, että joku käy hakea sen relikin, ja samalla sit mennään avaamaan nämä molemmat portaalit, ja molempiin hyppää yksi tyyppi sisään, menee tappaa sinne ädejä. Ja jompikumpi sit huutaa, kun sinne tulee semmonen valkoinen minotauri, että kumpaan se tuli, Marsiin vai Venukseen. Ja se, kuka otti sen relikin täällä, menee sit sinne, tappaa sille relikillä sen valkoisen minotaurin, kun sitä millään muulla se on tapettu. Saman tien tiputtaa relikin maahan, ja se scoutti, kuka siellä oli, ottaa relikin, juoksee ulos, tiputtaa sen täällä tuon toisen portin edessä seuraavalle tyypille, kuka ottaa relikin, juoksee sisälle, tappaa sen minotaurin ja sitten sama jatkuu. Eli ne minotaurit sen ensimmäisen randomin jälkeen ne tulee aina vuorotellen ja neljä tyyppiä käytännössä juoksee tuossa niin eestakaisin. Ja otetaan se relikin droppi täällä ulkopuolella aina sen seuraavan portaalin eessä. Ja sitten kaksi tyyppiä on täällä sitten pitämässä näitä portteja auki ja amputtaa gatekeeperia, kun sen peli tulee tuolla keskelle ja hoitaa ne overloadit. Ja myö nyt voidaan vaikka Kermon kanssa hoitaa ne hommat. Okei. Okay. Ja ei oikeastaan mitään muuta kuin, että aina heti kun relikillä saa tapettua sen minotaurin, niin saman tien tiputtaa sen relikin siihen maahan ja se toinen kaveri juoksee sen kanssa sitten ulos, että ei jää ensin tappaa edellä eikä mitään, siinä tulee muuten kiire, että kerkee sitten sinne seuraavaan paikkaan se toinen tyyppi sitten sen relikin niin kanssa. Ja sitä, sitä pleittiä pitää puolustaa sieltä overloadilta, mikä spoonaa jommasta kummasta ovesta tai molemmista spoonaa kai. Niin täällä. Niin. Joo, kyllä. Eli tänne tulee vielä overloadit ja No vittu, mä ammuin. Ei se nyt. Tää on vaippia vaan. Heavy ammo! Cherry enemmän! Niin, mulla oli panokset tänne. Kuuntelin sujuvasti skranttista yhtäkkiä, mä rupean äijä hajaamaan.
Mikä alkaa hajoamaan? Äijä rupes hajoamaan, kun kuuntelin sua ja kattelin tätä Quarters of the Heron Jason Lordia. Kella oli varmasti pois päältä. Eli tehdään vaikka sellainen, että Dusty ottaa ensin relikin ja sitten tehdään sellainen, että Formi menee täältä Venuksesta sitten ensimmäiselle sisälle, Niko menee Marsista ensimmäisen sisälle ja Chubby on sitten ensimmäisenä siinä vuorossa, kun jompikumpi Niko tai Formi tulee sieltä ulos. Relikin kanssa, niin sijoitat sen jälkeen relikin ja menet sen kanssa sisälle ja tapaat sen Minotaurin. Mihin mä sen relikin jätän sitten, kun mä sen kanssa tuun? Eli käytännössä siellä, kun menet tuonne Venukseen ja sä tuut sieltä relikin kanssa sit ulos, niin vaihto tapahtuu tuolla Marsin tuossa portaalin edessä. Selvä. Eli juokset relikin kanssa aina sinne, niin putat sen siinä ja sitten toinen ottaa sen siitä. Ja... Onko tässä niinku 5 sekuntia aikaa siinä välissä? Mä en muista, minkälainen tämä aika ja tapahtuu, jos olisi niinku heti kuolema, jos ei se relikki lähe siihen. Ei oo, siinä olisiko se varmaan sama kuin Ateonissa, olisiko se 10 sekuntia. No, mut kannattaa tiputtaa se melkein sellaiset, kun molemmat on niinku siinä paikalla, niin tehdään se omaista. Mut siis mä käytän myös nyt tässä alussa sitten. Alussa mä äden. Ja mä jään sitten sen jälkeen tappaa niitä äreä sinne. Juu, mikä sinne sisälle. Eli tapaat sen relikin, sen valkoisen Minotaurin ja tiputat sen relikin siihen joo. Ja sitten jäät sinne vaan putsaa ädeen. Selviä. Noni, sitten lähtee. No ei, mä en ole ikinä ollut ensimmäinen relikin kantaa, niin minne se eka relikki tulee? Se tulee sinne, mistä toi gatekeeperi oli alussa. Niin. Niin se meni se vittu keikki. Tuo vasemmalla tuo pitkällä. No hei, se pitää ampua. Se on puolella. No ne. Pitääkö mä hakee sen? Joo, kyllä kyllä. Missä se on? Mihin tää on? No niin. Nää portaali. Jättyä mettäs vaan sinne ylös, sinne perälle. No kun en mä löydä sitä reliikkiikään. Se on tossa keskellä, missä gatekeeper oli alussa. Voi vittu. No niin, ja missä se? Näkyyks vielä sitä? Ei täällä ainakaan vielä. Näkyyks siellä formin semmoista valkoista Minotauria? Ei näy. Ei, se on mulla. Eli mikä on sun? Mars. Eli Chubby voi tulla sieltä sitten tänne puolelle ottelemaan. Tulos. Avatkaa portti, Marssi. Gatekeeperin keskellä. Noni. Tai se on noin lähellä jo. Joo. Ole hyvä. On. Jep. No niin, kun juot seitsemän Venus ja portti eteen ja tiputtaa relikin samalla. Nyt täällä on valkoinen Minotaur. Juu. Päässä minä olen, kiitos. Meinkö mä nyt pitää missä siellä on valkoinen Minotaur? Joo, pakkaa tänne. Et me sisälle. Noin, ja sitten siinä on relikki, mä jään tänne tappaa. Jep, eli Formi ottaa sieltä relikki ja juoksee ulos. Jos juoksee. Ei se juossu ulos, se kuoli tähän. Okei. Mä otan relikin ja nostan Formin, tästä pystyn. Tämä ampuu paljon. En pysty. Mä pahan. Ei, sieltä tuli aika vittumaisesti väkeä niskaan tossa. Yes, vaippi. Ja sen, ei tarvi sun pereitä säästellä tässä sitten mihinkään damage faceen. Ei oo damage faceen. Ei, jos on jotain... ei, mä jätin huonoa paikkaa relikin. Radiclear supereita tai tämmösiä, niin kannattaa semmoset pistää ylle. Ädin verkkarit päälle. Asiakkuus. Mm.
Rallyman. Elkää aloittako sit vielä. Toi menee toi sekunti. Ovi kiinni muuten. Jees. Ja sitten valmis lähtee. Keittiinpäri alas. Mä lähden hakee sitä vempelettä. Joo. Ja sit vaan scoutit sisälle. Kummalla puolella löytyy. Siellä ei näy mitään. Täällä on valkoinen Venus. Valkoinen Venus. Niin se portti meni kiinni. Keskiperi tulee keskelle. Morris. Eli Zambi voi mennä nyt sinne. Joo, mä tuun Marsin puolelle. Olkaa hyvä. Kiitos. Väärä suunta. Ai jaha, portaalista. Joo, et se sieltä pääse mihin. Alright. Valitaan. Nyt tuli tää gatekeeper. Joo. Mä tuun vaihtaa nyt. Eli sit tänne toisen portaali eteen vaan. Ei huono vaihtelu keskellä. Menossa. Ja foorumi tulee sitten tänne portaali eteen odottamaan, että sieltä tulee sit sulle seuraavat reliikki. Joo. Mä tuon sulle tähän keskelle, ole hyvä. Have fun. Tänne tuli. Ja foorumi me ottaa. Tää. Gatekeeper keskelle. Pois. Lanjo. Se on ollut piiloutuja tuolta he. Tai sä ootkin siinä. Vähä teleportta. Kiitos. Ammui singolla just siinä, että siellä pitäisi olla aika tyhjä. Joo. Mulla on tää väkeä. Elikkä kelle mä pudotan tän nytte? Eli meet ulos sitten seuraava portaali, ettei tiputat sen. Oho. No se mikä sinun. Niin Niko on siellä ottamassa, jes. Noni. Ai. Voit tulla jo. Siis ja sitten Dusti tuut sit tänne puolelle portaali, ettei ottamaan. Ole hyvä. Joo. Ja nyt mä olen tuossa takas sinne pelipaikalle. Täällä mä oon. Onko mä sen näin? Venuksessa. Mulla. Gatekeeperi tulee Helikon keskelle. Gatekeeperi tulee keskelle. Gatekeeperi tulee keskelle. Ja sit mennyttiin taas. Venuksessa tuossa keskelle sisään. Niin mä menen toiselle puolelle, eiks näin? Luotin. Ja tapettyä tossa. Joo, spawnas tänne nyt. Valkoinen minotauri. Tuli Marsin puolelle. Juu. Häh? Ajaanko se läpi tosta? Noniin. Mee vaan uudestaan. Portti. Juu. Mä liiskan. Mä tuon sen siihen keskelle sit takas sun. Bum bum bum. Ole hyvä. Pidä hauskaa. We come in peace. No we don't. Ja formi me ottaa relikki. Tässä. Täällä mulla on hävinnyt relikki täältä. Täällä ei näy ketään, eli tuuks mä pois täältä. Ei täällä mitään. Joo, eli sit kaikki ulos portaaleista ja tänne keskelle, missä gatekeeperi oli alussa. Joo. Eli se jää nyt formin kantoon sitten. Joo, jollain pitää olla relikki edelleen. Formi pidä hallussa sitä. Täältä ei. Suostu menen, portaali meni kiinni. Kumpi puolella se oli Venus?
Venuksessa, mä tuun sinne Venuksen paikalle. Joo, me tullaan nostaa. Ai vittu, tässä on näitä saatana valkoisia, pitäis saada relikki. Mä seisoo tässä ven... Se relikki jäi tonne. 14, 12, 10. Se on vittu. Jaa, enpä nähtäis näinkään. Joo, se, että noi uhraa itseänsä, se on vittu vaikka. No älä, dosti älä dosti uhriudu aina. Ei. Niin. No mut se meni aika nättisti. Se meni nättisti, ei tos on mitään. Mieti eikä... tässä olis semmosen, kun leikka bukaa väliin Destiny kanssa, et häviää noin niinku hahmot muuttuu läpinäkyviksi. Tämä vähän hankaloittaa tähtäystä, kun ei ne oo asetta, niin mie nopeasti restauttaa ja tuu takaisin. Mä oon meikin. Mikä menkö vielä? Mikä vittu, kun teillä on niinku jumalauta, teillä on kiire. Ei mihinkään kiire. Vittu ja... Mennään, mä en juosko jumalauta. Taasko siellä dusti rakennetaan? Joo. Mä oon nyt rakentanut tosen puvuhäkkyyden. Okei. Okay. Joku ampuu niitten majaa nuri. Oho. Oho. Ei, mä oon ihan finaalis. Nyt mä käyn kuusella. Jos tässä on tämmönen hetki. Otan. Henget puhuu. No niin. Yep. Sit mennään. Jei, yeah, hei. Yeah. Mitä lippanen? Saako ampua jo? Oota, onks kaikki on vissi sisäpuolella? Joku ampui jo. No niin, mitä? Trinket happy. Yes, we know. Just relikki on siellä keskellä. Joo joo, puto tehty ja minä lähden. Elikkä 4 kertaa joutuu tämän gatekeeperin tappeen. Sitten ei saa relikin kanssa juosta sinne sisälle, niin muuten se tulee vaippi. Joo, eli sitten sisältä kun hän vie ne konfluksit, niin sanokaa, niin sit pitää tulla sieltä pois. Se oli mun oma tyymi, kun mä katsoin, että joo, ei täällä ole ketään enää. Enkä tajunnut sanoa sen, että älä tule tälle. No niin, vatsamakkarat, ovet auki ja sinne mennään. Venuksessa on Minotauri. Aa, se kunnes minä tulen sinne. Eli menen Marsin puolelle. Ja gatekeeper keskellä. Yes. Venukseen matkani käy. Näin. Siinä.
Kiitos. Ai saatana, tää oli tyhjä tää ase, mä oon ladannut tätä. No niin, kaunasta Mars. En mee tutusti revanssiksen. No niin. Ei jatkuu vaan no, yhtään. Joo, kiitos. Eretti, eretti. Mä tuon sulle Stardusti siihen alas. Jep. Here go. Have fun. Jeee. Mikä amatööri takaa. Vittu näitä. Ole hyvä sieni. Kiitos. No mene nyt portaalista, kuviks. Vähän gatekeeperi tulossa. Yes. Miks mä sit menetän relikin kanssa? Venuksen tappamaan toista. Venuksen, selvä. Se ei kerkee uhraa, se on... Ehkä ei kerkeä. Täällä Marsissa on kans. Tulossa. Joo, jos heti sieltä pysty. Joku vaan matkaan. Ai ai ai. Jaa, mitä juoksin läpi vaan tosta portista. Ota ei, kysy pitää ottaa sitä relikki sille Mikkolle. Ai niin joo. Niin joo, kyllä kyllä. Tää rupee kontoksi hilluu. Venuksessa on. Joo. Ole hyvä. Ota. Joo. Peitsu. Juju. Peitsu! Täällä on portti kiihe. Joo. Okay, hoidossa. Nopeasti, joo. Niin. Missä siellä tusti odottaakin jo. Special delivery for you. Vittu tulee kiire. No, jumalauta. Mä nostan. Mulle spawnasta vasta. Joo. No, vittu! Revive, älkää nosta sitä relikkiä. Mulla on niinku koko ajan aikataulu vähän perässä, kun toi tökähti tuohon meikäläisen kämmin. Joo. Mä oon sisään. Stardusti. Joo, mä näen. Täällä ei oo ketään nyt enää. Täällä ei oo ketään. Tulkaa meikä keskelle. Täällä ei oo ketään. Joo, niin. Konkurssi lähtee keskelle. Elämä sisällö. Vittu. Pääskö se ulos vielä sieltä? Pääsi. Yes. Noni, hyvä. Ja sitten mihin? Eli sit mä täs keskellä suojellaan konkurssia. Suojella ja kilpi, jotka tuhoaa. Ja relikillä taas pitää ne valkoiset minotaurit tappaa. Niitä tulee joka suunnasta yhdet. Eli kolme kappaletta. Jossain. Kermolla on sit varmaan mutella vai? Eli ylhää tää portoi se yks valkoinen minotauri. Joo, mä tulin vaan puhua. Ei oo. Tää ei ollu kelta tai valkoinen minotauri. Sit tulee täällä oikealla. Täällä on yksi. Juu. Nyt sitten varmaan kohta vasemmalle. Joo, nyt tuli vasemmalle. Ja sit tulee muistaakseni vielä Vyvernit joka suunnalta. Pitääkö nekin mä meet tonne ylös tuolla kilvellä. Niin... Joo, mut niihin ei tarvii sitä relikkiä, mut pidä silti se relikki vielä vaan. Joo, mä pidän kädessä. Ja nyt lähti relikki multa. Joo, ja sit lähet himaan. Tää olla se. Pakko nyt oikeesti lähtee jo. Facebanger. Facebanger. Kypärä. Facebanger. Voi on parempi kypärä. Let's go. Facebanger. Se on ihan kineettinen ase. Vittu siisti. Sitten vaihtaa taas aseista. Jep. Oliko nyt näin kermoitu taas ne tuplat, tota... Näin. Vellit. Mm. Sekunnin. Rally back!
mielellään, kun ei sitä superia ei tässä periaatteessa niinku käytetä pomoa, ellei ole Golden Gun Man. Joo, okei, okay, mä voin ottaa Golden Gun Mani. Joo, ja se Celestial Nighthawk vaan päälle. Niin mun pitää vaihtaa siihen scouttiin, koska ei riitä muuten noin. Joo, scoutti on hyvä tässä näin. Taisin viimeksi ampua ne tallo Monte Carlo. Nytkin. Joku missä range riittää. No konekiväärissä ainakin riittää. Mulla on kuppala, mä heitän ekaan kuppala sit kun perään. Mä oon täällä oikeella taas. Call-outteja mä en tässä tiedä. Joo, sama. Mä oon kans oikea. En tiedä call-outteja. Joo, eli tässä alussahan ei oo sinänsä niinku... oo sinänsä muuta kuin, että vaan sit niinku puolilla väliä, että ammutaan vaan ne harpyt sieltä. Ja sit sen jälkeen se Ateoni heittää kolme sinne ja... No nyt ei sinne se yksi harpi sinne yksi henki. Joo, molemmille puolelle yksi henki ja käytännössä kun jos on siinä porukassa tai kukaan tahansa siinä porukassa mikä lentää sinne toiseen maahan, niin heti vaan neliöpohja tai mikä PC-tyypeillä onkaan Ctrl Alt D ja Alt F4. Ja, kuka ekana kerkee nostaa sen reliikin, niin nostaa ja sit vaan kaikki lähtee sieltä juoksen sinne toiseen päähän ja sitten kaksi muuta siellä sitten ampuu niitä rakkeleita. Oot se formi sitä reliikkiä käyttänyt, oot klenssata? Juu, se osaa klenssata kyllä, joo. Yes, ja... niitä, niin se riittää joku meistä neljästä, koska kaikki neljä meistä ei yhtä aikaa kuitenkaan tuolla niin huutaa. Iskäs, mä katson taas krattis sua, et lennät sä sinne. Ja hei, semmonen vinkki sitten, mikä ainakin itteeni niin jossain vaiheessa kun tajusin sen, niin kun sieltä portaalista kun tullaan sitten lopuksi ulos siihen niin kuin damage faceen, niin aina ihan kujalla, että mihin suuntaan pitää mennä, niin siinä on semmonen vinkki, että kun te olette siellä ampumassa niitä orakkeleita ja lähdette tulee portaalista, niin se on joko riippuen, että olette Marsissa vai Venuksessa, niin se on se portaali, mistä tulee. I know the world can get you down. Jos on oikea portaali. Things don't work out quite the way that you thought. Feeling like all your best days are done. Your fears and doubts are all you've got. But there's a light. Shining deep inside, beneath those fears and doubts, so just wash 'em and let it shine for all the world to see that it is time, yeah, time to be awesome. Awesome, it's time to be so awesome. Awesome, it's time to be so awesome. You've no idea how hard it's been. It's time to be awesome. This dull routine we've been forced to do. Don't let them rob you of who you are. Be awesome, it's all up to you. Bannerikin jostain näkee, mutta ei se mitään. Noin. Me ammuta. Niin, oikealla on yksi hengissä. Oikealla on. Joo. Kerran ammuu sitä vaan. No niin, mä lähden. Minä huudan. Marssi! Keskietu, keskitaka, oikeen. Marssi, toinen puoli. Kerma, toinen puoli. Joo, mä otan vaan noita ääneen ja tuot, mä ajattelin tuusti jäistoon. Keskietu, keskitaka, oikeen. Keskietu. Keskitaka ja oikeen. Oho. Arevan. Kuka ampu sen oikein? Te aloitteet ensimmäisen ampu sitten keskietuun. Kyllä, keskietu, keskitaka, oikein. Tää on tiekä
Aha. Ei se mitään. Voiko siinä niinku ampuakaan väärin? Jos me nähdään tuolla Marsissa kun oltiin, niin voiko siinä ampuakaan väärin? Voi, siinä on kolme syttyy niinku yhtä aikaa ja sama juttu kuin aikaisemmin, että ne pitää oikeassa järjestyksessä ammuttua. Pistäköhän joku banderi, kenen on itse tuhlannut kaikki. Kiitos. Nyt siinä on kaksi, voit valita kenen joukkoja tulee. Mä iskän! Vaatteen. Oikeliks. Ei sitä granaattia, jos kannattaa no Star Temperi nyt tulla. Nuorolla viittaa. Muumimaailmaa, niin se voi heittää mieluummin sinne. No nyt sitten lähtee. Minä otan reliikin. Me huudan. En otakka. Venus. Venus. Oikein vasen keski. Oikein vasen keski. Keski etu, keski taka, oikein. Keski etu, keski taka, oikein. Ja sit oikein. Ja oikein maista. Oikein, keski taka, keski etu. Ja ehkä. Ja sitten ulos sieltä ja keskelle vaan tekee damakeen. Kattokaa se debuffi. Juu, se on siinä vaiheessa, kun Ateani nostaa sormet pystyyn. Nyt jolla minulla on immunitiitein. Nyt voi ampua ulos, jos. Miksei relikkiä jollain? Häh? Jollain pitäis, ei tarvii enää olla relikkiä. Ja pois. Ja kupla tulee niin. Mä otin varmuuden vuoksi tuohon loppuun. Eli silloin kun 8 sekkaa suurin piirtein jäljellä, niin sit voi relikit liputtaa pois. Sekunnissa. Siinä on 10 sekuntia ja se relikki häviää tossa, kun toi damage face häviää. Ei, tosi hyvin meni silti. Joo, toinen samanlainen, niin sehän on siinä. Kyllä. Edelleen, jos mä joudun tonne, niin mä heitän siellä sitten ton mun vellin. Älä tapa sitä harpia. Kunhan kiusasit vaan. Anteeksi. No hei, järjestä. Ja sitten lähtee. Marssi. Oikee, vasen, taka, oikee, etuvasen, takavasen. Oikee, keski, takakeski. Oikee, etukeski, takakeski. Juu, eli oikee. Etukeski, takakeski. Eestä, ja sit ja takaa. Taka. Joo. Ei mennä. Miten me tehtiin väärin? Liian myöhään. Ei vittu se ollut. Ei ollut kyllä liian myöhään. Meni kyllä sit päässä järjestyksessä. Ei menny! Sanoin kyllä päin vittuun voi. Joo, se lähti aivan päin. Se lähti aivan päin helvettiin. Katoi ihan niinku päin helvettiin ja vaan vittu hyvä sanomaan vai mitä. Vitu tolle. Vittu paskaa. Ei, siinä, siinä, on se,
yksi pien juttu, mikä ottaa ihan sikana, että tuolla ottaa alusta kertomaan uudestaan sitä järjestystä, niin ihan millä tahansa keinolla niin kuin ilmaisee sen, että he nyt lähtee kierros alusta. Joo, joo, ennen joo, joo. Niinku yhteen joo, pöskyä, niin unohdin, tietää, mistä kohtaa nyt alkaa. Unohdin sanoa sen, että mä sanon uudestaan, kun mä katsoin eka väärin sen, niin silloin se pitää sanoa niin ja lähtee. Oon mä sen kumminkin aikaisemminkin sanonut. Joo, joo, kyllä, joo, eikä siinä mitään. No, mutta nyt menee jatkot niin hyvin, ettei mitään hätää. Kyllä. Mikä on, kun ei taidot riitä? Lyö sitä jo. Ei, mä maksan sulle. Se saa aika paljon. Ei se oli viimeinen. Ai ja, ai se. Joku on kyllä innokas. Liiskaan näitä. No sinne sen tuu. Mä voin hoitaa, koska mä olin niin tyhjä. Niin teillä on jotkut skaavat liittyvät nimetä. Liiskantti. Tämmönen automatic scout rifle on ihan jees. Tik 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 tik. Jala, okei. Okay. Tadam! Mä en joutu. Venus. Venus. Eli joku huutaa siellä, kun me ollaan kermokaa täällä. Joo, mä uusiks tulee. Joo. Oikee etu, oikee taka. Ja vaase. Oikee etu, oikee taka. Ja vaase. Oikee etu, vasen taka, keskietu, uusiksi tulee. Oikee etu, keskitaka, keskietu. Oikee, keskitaka, etu. Joo, keskietu. Oikee, keskeltä takaa ja sitten eestä. Jep. Yes. Oikee etu, keskitaka, keskietu. Joo, eli sama kuin äsken. Oikee, keskitaka, keskietu. Osaatko oikeasti koolata? Keskitaka. Ja etu. Ja sit keskelle. Ja kattokaa, kello se shaisse. Marked by the void. Tässä mä. Joo. Mä en näe mitään! Okei, okay, sit meni cleanssi. No niin, sitä cleanssasi uu. Otin. Okei, okay, hyvä. Pois. Jaa, kupla tulee. Kerkisit, tuli se formi suoraan sieltä portaalista tohon keskelle. Eikö, että siellä joo. Ollut? Joo, tulin. Joo, sit se ei vaan kyllä klenssiä johtanut. Niin no mä tulin siihen kyllä viimeisenä. Okei, okay, joo. Mut eiks me ole tiimihengistä? On, ei tullu ees mitään. Ylhäältä tota porukkaa. Mä oon jopa yllättynyt omista taidoista, niin meiltä on kämmättyä tätä huuttoa ekaa kertaa. Joo, se meni oikein hienosti. Minota relikin. Mars. Mars. Mihuudan. Oikee keskitaka, keskietu. Oikee keskitaka, keskietu. Oikee keskitaka, keskietu. Oikee. Keskitaka, keskietu. Kaksi autoriflejä ei oo hyvä vaihtoehto. Mulla ei oo autoriflejä. Oikee taka, oikee etu, vasen. Oikee taka, oikee etu, vasen. Oikee taka, oikee etu ja vasen. Oikee taka, oikee etu ja vasen. Vasen. Kuitenkin. Keskietu, vasen ja keskitaka. Keskietu, vasen ja keskitaka. Keskietu, vasen ja keskitaka. Jes, ja sitten vaan keskelle.
Muistakaa sit täällä keskellä klenssata. Kella on... Kella on valkki. Mä nostaa sut, menet siihen. No ja nyt mä pääsen mukaan leikkiin. No mitä vittua? Ei haittaa. Ei haittaa mitään. Immuuni pois. En saa kuplaa, en saa kuplaa. Varokaa supplikantteja, tulee sit joka puolelta ihan perkeleä. Pätkä ylös sitten. Joo. Sellainen. Kertavia. Juu. Mä teen amoruun, jos sattuu löytyy. Ja sit lähtee. Minota reliikin. En otakaan. Mars. Formula sen oikee keski. En muuten saa tota pitu gatekeeperi alas, mulla ei mitään hevejäkään. Vasen oikee keski. Vasen oikee keski. Ei mitään! Vasen oikee keski. Kävi jotain täällä. Ei jätä. Mä en se meni. Näe. Se meni. Joo, se oli mun vika. Se oli mun vika. Ei mitään. Mä näin vaan, että se muistin, että se oli L1:ssä se klenssi, mutta eihän siellä ku melee. Muistin, että se on klenssi on molemmissa vasemmissa ihan sama, mutta se ei vissiin oo. Ei oo joo, se on eri siinä. Vittu. Ei mitään. Hyvin rullas muuta. Ei oo noin kivuttomasti kyllä mennä. On se mennyt kivuttomasti. Joo, kyllä tää niinku nyt menee ihan kohtuun rutiinilla. Että... Minä huudan. Venus. Oikee etu, vasen, oikee taka. Oikee etu, vasen, oikee taka. Oikee etu, vasen, oikee taka. Oikee, vasen, etu. Oikee vasen keski. Oikee, vasen, keski. Oikee, vasen, keski. Vasen, oikee, keski. Vasen, oikee, keski. Vasen, oikee, keski. Jes, siitä vaan. Hyvät glenssit oli. Nice. Kello se jas. Mulla. Mies. Joku tiputti reliikin liian aikaisella. Oh.
peli sitten kun näkyy tuossa damage, siinä näkyy se Times Vengeance, mikä on se DPS facein kesto, niin sitten kun siinä on 8 sekuntia, niin sitten sen saa tiputtaa. Milläkö joo saa? Vittu, että tiputtaisi jossain 10 kohdalla. Mitä joo, siinä 10. Millä joo se saa? Fight wins. 10 sekuntia on se aika tota, että jos se relikki on 10 sekkaa maassa, niin tulee vaippi. Ei vittu, se ehtii sit paska tulla. Jep. Et kunhan on alle 10 sekuntia. Huomasit, että se on jotain ihmeellistä suppi siellä, kun mä ammuin jouskari. Ei, se tuntuu toimiva. Juu. Ei lopu lipas. Venus. Oikee taka, oikee etu ja keski. Oikee taka, oikee etu ja keski. Oikee taka, oikee etu ja keski. Keskelle näyttää paska edelleen. Ei se oo siinä enää. Oikee taka, oikee etu. Keski. Oikee takaa, oikee etu, keski. Keski etu, oikee, keski takaa. Keski etu, oikee, keski takaa. Ei ollutkaan, koska mä pohjan. Mä hyppäsin pois, mä luulin, että se oli mulla. Hyppäsin paniikissa. Mä käyn sikorin. Ja mistä voi ampua? Me ollaan kupla sisällä kai. Hei. Nyt ei oo kupla enää. No se jatkuu. Mä laitoin kupla siihen päälle. Ai jaa. Mä olin jo menossa sikarilla. Sähä luulis. Mitä tolla? Ei luovuteta. Ei mit... Look back. Todella aika mystinen. Miten sä sit kuolit? Hiljaa! Noni. Mä otan relikin. Venus. Mä voin sanoa. Venus. Oikee, keski, vasen. Keski, oikee, vasen. Uudestaan. Keski, oikee, vasen. Keski, oikee, vasen. Keski, oikee, vasen. Jes. Oikee, takakeski, etukeski. Oikee, takakeski, etukeski. Yes. Mm.
Yes. Taka oikee, etu oikee, keski. Joo. Taka oikee, etu oikee, keski. Mitä vittua? Joku tänäs mut alas. No, ei mitään. Saa. Jep, I must run out. Joo. Nyt mä menen sikarille. Mä olin vissiin vähän reunaan. No olit selkeästi vähän liian reunaan. Niin sit se on muuten, siinä kun cleanssaatte sillä reliikillä, niin ei kannata cleanssata, tai pyrkikää ettei cleanssaa just silloin, kun siinä on niinku orakkeli ampumisvaihe, koska se helposti tekee sit sen, että siitä cleanssin läpi ei pysty ampumaan niitä orakkeleita. Okei. Okay. Se on vissi sellainen, että siitä saattaa pystyä niinku sisältä ampumaan ulos, mutta jos sattuu olemaan vähän sellainen sivussa, että se menee niinku sen cleanssin läpi, niin silloin se ei niinku rekisteröi, että se ei pysty ampua sieltä. Niin. Kaka vettä. Mega kuitenkin sujuu ja mukavasti Pimbarabu. Oliks jollain rally banneria? Mulla ei ikävä kyllä ole. Ah, formilla. Tofu heitti. Vihat tiski. ei mulle kannata suuttua. Mä oon ihan kiltti oikeesti. Mulle se voi suuttua, kun mä kutsuisin tarvitsen, että mikä sä mä en edes kuule, jos se puhuu jotain. Se on vissiin. Muuten on muuten. Joo, mä oon taas valmis. Jos olis kaikki paikalla. Joo. Tuotenka hep, jos ette oo paikalla. Hep. Va? No niin. Kaikki kattoo, et oma vieruskaveri on paikalla. No vittu, en ollu paikalla! No nyt on, nyt mie sanoin, et huutakaa, jos ette oo paikalla, niin et huutanut. Huusin. Ei kuulu mitään. Käskit. Täällä on kerran yksi. Oi. Vähän helppiä tuolla harpilla. Thank you.
Ihan kyllä olisi pari kertaa ollut. Jaa, kohta lähtee. Minä otan. Meenus. Oikee takaa, oikee etu, vasen. Oikee takaa, oikee etu, vasen. Oikee takaa, oikee etu, vasen. Ei näe mitään. Klenssaa. Ei saanut. Mä en nähnyt mitään. Sama. Oli ihan varma, että se klenssas teijät siitä. Ei se ihan klenssannut, kun ei nähnyt oikein alusta. Sen tulee se ilmoitus klenssta aina, kun se, se ei joskus toimi, se vaan oi. Bugaa. Niin, ja sitten se tulee niinku per pelaaja, että vaikka se tulisi yhden kerran lukea klenssit, niin voi olla, että se klenssas vaan siltä itses. Ja jatkuu. No niin, hoidetaan pois tää. Pitsas tehtiin ottais haukkuakaan. Ja kohta lähtee. Zim. Oho. Mars. Marssi. Sanon uudestaan. Vasen, etukeski, takakeski. Vasen, yes. Etukeski, takakeski. Vasen. Vasen. Etukeski. Etukeski, takakeski. Yes. Sano uudestaan. Onks kaikki klenssit? Vasen, oikee, keski. Vasen, oikee, keski. Vasen, oikee, keski. No. Keski, vasen. Keski, keski. Takavasen, etuvasen, keski, takavasen, etuvasen, keski, jep. Takavasen, etuvasen. Jes. Ja sitten ulos ja keskelle. Muistetaan se relikki. Joo. Ja muistetaan klensata vielä sitten tässä keskellä. Kella on markki. Täällä. Mihin vittuun niinku? Pois. Ja pois. Ja kupla tulee. Yes. Ja muistakaa, että se on siinä vaiheessa, kun Ateoni nostaa sit sen oikeet käteensä tai sormensa ylös, niin siinä vaiheessa jollekin tulee se immediate detain 5 sekuntia aikaa hypätä pois. Se on ärsyttävää, kun tulee niitä tonne pienellä tonne muiden ilmoitusten lukkoon vaan. Parhaimmillaan tossa 6 buffeja ehkä puhuta. Juu, laskureita pyörii, että taas yrit lähtee. Venus. Joo. Vasen, oikee, keski. Vasen, oikee, keski. Vasen. Oikee. Etu,
keskietu, keskitakka, vasen, keskietu, keskitakka, vasen. Juu. Keskietu, keskitakka, vasen. Keskivase, hä? Oikee, vasen takka, vasen etu. Oikee, vasen takka, vasen etu. Taka, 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 taka! Taka! Taka. Meni oikee. Meni vahingossa oikee. Ei se oo, se oli siinä. Joo joo, keskellä. No me jätiin panikoimaan tänne. No mä katoin, että se meni väärä ensin, mutta... Markki. Mulla on DT. Mulla on. Jää jees, mä pääsin. Oi joo, siellä on vähän nopeasti karpuja. Granaatit kannattaa käyttää tässä. En saa kuplaa. Mä voin mitä tässä velli. Terkeä lataa vielä monta kertaa tänne. Joo, mulla on kans velli. Jes. En nyt sua ihan tottaan kyllä. Yes. No niin, ja sitten varmaan kohta alkaa taas lähtee. No niin. Kumpi? Passe. Dusti huuda. Keski, vasen etu, vasen takka. Keski, vasen etu, vasen takka. Uudemme kerran. Keski, vasen etu, vasen takka. Vasen etu! Vasen etu! Jolla vielä bännäreitä. Joo. Mä dusti laittakin hienoa. Ja kerma taisi käydä ehkä juotavaa ajatella hetki. No meillähän on ihan helvetin kiva. Itse asiassa mun mielestä tää sujuu ihan mielettömän mukaan. Joo. Ja siis meillä on ollut vaan höpvirheet. Ja niin kauan kuin me ollaan ihmisiä, me tehdään tyhmiä virheitä. Ja ollaan kaikki valmiina. Kyllä. Kyllä. Kyllä, kyllä, kyllä. Jaa, lähtee. Mä huudan. Mä huudan. Vasen etu, oikee, vasen taka. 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 Tulee uusi rundi, meni, noin tuli
Oikea taka, oikea etu, keski. Oikea taka, oikea etu, keski. Oikea taka, oikea etu, keski. Keski, etu, vasen, keski, vasen, oikea. Keski, vasen, oikea. Keski, vasen, oikea. Keski, vasen, oikea. Jää sitten keskelle vaan. Kenellä on se mömmö? Kattokaa kenellä on immunity sen. Mulla on. Ota sut pois sieltä. Immuni pois. Kupla tulee. Mä jos lähtee jo puolet pois energiasta sen mukaan. Jep. Chillisti. Harvinaista heviäkin täällä lattialla. Muistakaa ladata sleeperit sitten valmiiksi. Mulla on sleeperit, mä tarvitsen kaikki tonne. No siihen pilarille vaan, että räjähdä. Kuultakaa siihen, no, mä joku... Vasen, oikee, oikee taka. Vasen, oikee etu, oikee taka. Vasen. Oikee etu ja oikee taka. Oikee etu, oikee taka. Jes. Yes. Sano vaan. Uudestaan. Vasen, oikee etu, keski. Sen oikee keski. Sen oikee keski. Jes. Ei viimeinen sarja. No, uudestaan tulee. Keski, vasen, oikee. Keski. Keski, vasen, oikee. Jes. Keskellä. Ja muista dusti sitten glenssata joo keskellä. Kenellä on mömmö? Mulla on diteini. Ota pois. Tos. Mä pääsen mukaan. Mä ajan pinnekikillä jo ampuu. Ei saa enää! Ei saa enää! Ei saa enää! Me odotan puskoutilla, kun lieri, edit lieri, mä oon täällä räjähtäviin. Mulla on vittu, ei ollu yhtä heavy, mä olis koutilaan. Missä on ampuksi, voi jumalauta. Sitä voi mennä lyömään. Vähintään. Tunnusti just hyvä, joku tuli käymään riftissä, saa granaata. Oikealla kaksi vielä. Oikealla yksi. Venus. Juu, mä olen täällä. Vasen, oikee etu, oikee takka. Vasen, oikee etu, oikee takka. Vasen, oikee etu, oikee taka. Oikee etu. Etukeski, oikee, takakeski. Keskietu, oikee, keskitaka. Keskietu, oikee, keskitaka.
Vasen, keski, oikee. Vasen, keski, oikee. Vasen, keski, oikee. Ja nyt te hoidatte sen sit sieltä. Se oli Golden Gun One Shot. Aika näin. No niin, Scrappis, kävele väärinpäin. En jo saanut tänne tällä viikolla. Kultainen. Kultainen? Kenellä on kultainen? Mulla. No se on Vexi. Vex Mythoclasti. Kyllä. No niin, mut hyvä, että joku sai taas. Kyllä. Kyllä. Se on loistava. Kypärää, kiitos. Kyllä kai. Sama panssari, mikä tuli jo. Huhhuh, menihän se siellä. Joo. Hei, mä haluan sanoa yhden jutun tähän väliin, ettei mun hiljaisuus ollut tarkoitus olla mitenkään passiivi-aggressiivista, mä vaan koitin keskittyä tähän. Joo, joo, just näin, se on ihan ei, ei, älkää ottako mua sillä lailla, että se ollut mitään semmoista pahanen testiä. Ei, ei kukaan varmasti ottanutkaan. Ei, se on paljon parempi, että oot hiljaa, kun oot toista armista, en pidä mikään hihittää siellä silleen. Joo, no niin. Kiva, että tykkäät. Hyvä, kiitos. Mun täytyy mennä nukkuun. Tää oli mun osalta tästä. No niin, kiitos. Jees, kiitos. Moro, moro. Moro. Mennään Helmin kautta Toweriin. Yes, sir. Se Darkness Templars oli viitsiä lautasta tosissaan. Mm-hmm. En ole liideri. Kukas on liideri? Dusty on liideri. Joo, mä oon liideri. Mä vaan sanoin. Sen takia mä sanoin, että mitä... Mäkin sanoin vaan. Säkin sanoin vaan. Mäkin sanoin vaan. Okay. Ja mennään hakemaan katalysti nyt. Eikä vittu keskenään. ei pysty keskenään hakemaan sitä katalysti. Ei, siis tottakai, hei, jätkät, ei, ilman muuta. Mä oon ainakin messissä, jos te olette mennä. Siis, tää on vaan peli. No mä oon sisään siitä, että joku sen saa. Sen drop rate ei tällä vaan ihan mieltä. No se oli mitä, 5% suurin piirtein ja aina nousee ja... vähän. Joo, se nousee 0.5% jokaisesta Vault of Glassin suorituksesta. Niin, milloin et osaa laajaa. Et se ei oo paha. Ei se siis sinänsä paha, ja sit taas tää rupee niinku sujuu jo. Kyllä, ei oo ihan semmonen niinku... Ei oo semmoista aluksi päätä hakkaamista, missä hakattiin 3 kertaa, no niin, nyt riittää. Niin, et aloitetaan 9 ja 3 aikaa Templarissa. Mitä vikkaa? Näet sä siltä ongelmaa vielä? Muuta näkö ongelmia siinä. Sehän se ongelma on. Mulla on postimies vähän täynnä. Postimestari Exotic. Exotic Engram postimestari. Okei. Okay. Ei ollut Vexi siellä, saatana. Ei Vexi, oli joku... Glissin Vesti, saatana. Okei, valmiina lähtee Toweriin. Ei ihan vielä. Yksi umpralli kentosta pyöräyttää. Toveri vaan. En oo koskaan saanut tämmöstä reittiä sniper rifleen kuin firing line. This weapon deals increased precision damage when near two or more allies. Joo, toi on niinku ainakin toi Reeds Regret Linear Fusio. Niinku saattaa tippahtaa tuolla, niin toi on niinku... Niinku tietyissä olosuhteissa toi on niinku parempi kuin Vorpali. Kyllä. Siinä on pikkasen kovempi se... damage boosti. Juu. Mun mielestä tää on silti, että tässä annetaan niinku soolopelaajille kuitenkin mahdollisuus. Että on se Vorpal weaponki. Niin, kyllä. Tää ei pakota niinku siihen, että sulla on pakko aina ollut ihmisiä, kenen kanssa pelaat. Sehän meni suhteellisen suoritusti lauantaiksi. Me ollaan 2 raidia pelattu periaatteessa läpi. Totta. Kyllä. Ja kymmeneltä aloitettu vasta. Ja. Joo. Ei, itse asiassa te aloititte paljon myöhemmin kuin meikäläinen myös. Eikö niin totta, se oli 12:30. Kertakaaressa. Tuohan on hyvä, olisi hyvä suorittaa justiinsa molemmat. Toiseen pääsee niinku wissillä suoraan. Kyllä, ja sekin menee ensi kerran niinku huomattavasti nopeammin. Joo, kun aluksi oli vähän semmoista, että mennäänkö nyt tonne huoneeseen, ei. Se muuten siihen kannattaa, jos teet löytyy Mercilessi, niin
mä suosittelen suorittaa. Se menee ilman katalystiikin, koska siinä on 8 lippaassa. Siinä on target time on 1040, mutta se tekee niin kuin melkein puolet, ei ihan, enemmän Cardenesian koordineettia, ja se kasvaa se, niin kuin, tai se vähenee se charge time joka ikinen kerta. Tarkoittaa paukkuu kyllä. No joo, paukkuu on kyllä kyllä, koska on railbanner. Ja sitten kun se masterwork, niin siihen tulee stability ja range melkein täysille. Se tarvii nyt hillottaa täysille. Se on meinaa siinä, se oli aika hyvä, kun se ampuu silleen prr, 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 ja teki paljon enemmän damagea. Mä oon tässä nyt Mercyless. Miten tää on? Tää on ihan tuttu. Se on Destiny 2 ihan alkuajoista oleva eksotikki. Non-lethal hits with projectiles make this weapon charge faster until the weirdo gets killed. Tapettiin koiria näillä silloin ekas raidissa. Koska tää oli semmonen, että kun ne hän kuollu ekasta, niin niitä pystyy rämpyttää niinku niin saatanasti. Ja se, joo, kyllä. Tuli aseista muuten mieleen, että jos joltain puuttuu toi Falling... Ai toi! Joo! Kerro. Että jos joltain puuttuu toi Falling Guillotine Lege miekka, niin kannattaa surryt käydä ostaessa. Kyllä. Niin se kannattaa myydä. Se on hyvä semmonen DPS. Miekka, just vaikka tuonne Lake of Shadows Grandmasteria tällaisia. Ja siinä on se surround-spekti, että sit kun vihollisia rupeaa olemaan vähän enemmän lähellä, niin sit vaan... Rupee huitoa kahta kauheemmin sillä. Kyllä. Niin se oli miekka kyseessä. Joo, legia miekka. Joo. Ois suuri toweris tällä hetkellä. Joo, se on se lento. Joo, hän. Lento Arena. Joo, kyllä. Lento Arena. Se on hangaari. Paassa tulee sieltä se hihihihihihi. Voinut tää Heseveen kanssa tulla jollain muualla kuin Demolistilla, kun mulla on tässä Aaltoloadin holsteri, niin se on hyvä perkki näissä. Kyllä. Se ois voinut tulla jollain muualla kuin tuo Demolistin, että sillä ihan väärin. Traktorkannoni lähtee sinne. Kyllähän sä itseasiassa aika paljon nakkeleet naatteja, eikö se Demoli riittynyt jotenkin granaatteja? En mä tällä joo, se liittyy kyllä se tota, demolisti, mutta kun siinä pitäisi saada niitä tappoja sillä niin vähän enemmän kuin se yksi tai kaksi ennen kuin se niin kuin antaa sitä granaattienergiaa kunnolla. Korrektiivipesure tuli sen tää Tressillä ja Feeding Friendsillä, että se nyt on jonkinlainen. Ja tää on tullut kaksi kertaa tää Sniper Rifle täällä Osmosisilla ja Openingsilla. Okei. Okay. Ei varmaan koskaan kellekään muullekaan samalla tavalla, että olette valtissa ja sitten olette siinä pelaaja inventorissa ja sitten olevina laitatte kamoja päälle, niin et samalla vittu huomaamatta tungitte ne valttiin vaan satana. Ei mulla käy vaan joka vitun kerta, kun mä oon siinä. Joo, no ei vittu, että arvostaa, että me valtistettiin, missä se täällä nyt on. Voisikin joku visuaalinen cue näkyy siinä. Nyt ollaan tässä vittu valtti jutussa. Mä oon vähän kyllä pettynyt käytännössä näitä, mitä mulle tuli onkin, mutta ei se mitään. Tämmöstä peliä aina ei saa mitä haluaa. Näin se on. Sitten kannattaa joitain sitä, että jos varsinkin tippuu niitä... Vaikka tota Vault of Glassin geariakin, jos sattuu olla vaikka yli 60 niin statsia, niin uppii niitä vähän ylemmäksi, kun niissä on laitettu sit niitä Vault of Glass modeja päälle siihen ylimääräiseen slottiin, että just vaikka scoutit tekee enemmän damagea noihin orakkeleihin ja tämmösiä. Se on ihan huomattava. Kyllä, joo, ne vaikuttaa tosi paljon. Yksikin pelkästään yksi jo. Niistä vaikuttaa niinku jouskarilla sillain, että mä saan kahdella jouskarilla yksin yhden orakkelin alas. Jep. Jos te saatte kinetikin biting winds, niin ei kannata purkaa sitä, koska se on kinetikkinä. Siinä on suht iso impacti niinku jouskariksi, niin se on suhteellisen tehokas, koska mä vedin kokonaan aina ton vikavaiheen jouskarilla pelkästään. Ja
Monissa tilanteissa myös muistakaa se, että jos, kun mä oon huomannut se, että moni pelaa, raidimujat saa muuten palkinnon, raidimujat, klaanimujat, niin tota, Jouska... Raidimuja! No sekin käy. Niin tota, toi Jouskarillahan lähietäisyydellä, niin mä en tähtää sillä niinku juuri ollenkaan. Mä oon mun sillä pelkästään sille, että mä lataan sen Jousen. Niin eli Hipfirella käytetään. Hipfirella, joo. Monta kertaa tossakin Hipfirella pelkästään. Se vie se transitio siihen lataukseen tai siihen tähtäämiseen, niin se vie aikaa. Mä oon käyttänyt road targetingia ja mä en oo kokenut sitä, että se olisi niin hankala. Joo, mutta se transitio siihen niinku tähtäämiseen, niin se on aina tietty aika. Kun normaalisti se lataa vaan sen Jouskarin. Ja kumminkin se target acquisition on tossa niinku Jouskarissa, niin se on sukkot kova. Se, sillä on helppo tähtää niinku weak spottiin. On. Hyvä klaani mulle, anna mulle niitä klaanibannereita, kun ne loppu yllättää taas keissä. Ah niin, pitäisiköhän ostaakin niitä. Klaanibanneri, raidbanneri, vittu nää mun sanat täällä, mä oon liikaa. Raidin muijalta klaanibannereita. Vittu, mä kaks kaljaa juonut ja ihan kännissä. Kaverilla ja kaks kaljaa ajoin autokin ja mä oon juurissa. Tuliko muuten Skrattis tuosta? Mä katsoin eilen, kun me pelattiin noin Nightfallia, että sä pelasit aika suhteellisen paljon Trialsia, ihan tuli persen reikää vittu. Mun naasaa kyllä. Niin mä ajattelin kanssa. Tuliks voipa? No ei tullut ihan satunnaisia, mutta kyllä me yhden pääsin rankkiin ylöspäin, että sai yhden engramin, että pääsi sieltä yhden aseen rollaamaan, mutta ei tullut mikään kauhean hyvä. Joo. Mut siinä on sellai, kuulin tossa, että ne niinku sunnuntaina tapahtuu semmonen niinku jako, että niinku, tai sunnuntaihin asti kaikki on ihan siellä niinku sekaisin, kaikki pelaajat siinä matchmakingissa ja sunnuntaista eteenpäin, ne ketkä on niinku vetänyt flawlessia, niin ne menee tavallaan eri puuliin, ja sitten ne, ketkä ei ole vetänyt flawlessia, niin menee eri puuliin, eli sieltä tulee pikkasen niinku helpompaa niinku vastaa sitten siinä niinku sunnuntai maanantai. Joo, ja mä katsoin itse asiassa, siinä oli Destinissä paljon juttu, että jossain vaiheessa Crucible rankingi muutetaan, että sä saat paljon nopeammista rankkiä Cruciblessa. Joo. Nousee, ne nostaa sitä, ne laskee strikeista taas sitä, ja Gambitista ne oli laskenut tähän seasoniin, mutta ne huomasivat, että se on virhe. Ne nostaa sitä niinku sitten ensi seasoniin. Kyllä, kyllä. Hei, mä pääsin 13.48 levelille. Uhuu. No niin. Mitäkään kusa. Kun saan toista kertaa resetoitua nyt ton Vanguardin. Taas minun puuttuun. No Mythic 1, no se tulee, se menee ympäri vielä ne resettiin se ja Gambit on kohta legendissä, että se menee ympäri ja Crucible on vissiin 3 kertaa mennyt ympäri. Joo. Mä en ole ihan niin paljon sitä Crucibleä ollut innostunut, mä en sano kertaakaan sitä ympäri, kun mulla lentää joko ohjaa tai minä itse sitten. Ei ole pystynyt sitä pelaamaan, mutta kun 21 strikea pelaat viikonloppuna putkeen, niin sanoisit, se on sitten sen mukaista se toinen. Kyllä. Niin, kun tulee se strike tai se streikki, niin antaa kyllä hyvin sitä. Kyllä. Eikä tarvis enää, kun monta strikea pitäisi pelaa. Tällä viikolla me saatiin sen verran hyvin, että osaa hierottua nyt tuossa tuon 9-21, se ei ole paha. Eli vaan 11 strikea, vai 12 strikea. Mikä? Xenologi questi, mä yritän hillottaa tän aina viikonlopun aikana, tän suurin questin, jotta mä saan noin tekstikkeen mahdollisimman nopeesti. Koska sit kun tulee taas joitain tavaroita, niin työntää taas volttiin, mitä mä voin saada. Täällä on kumminkin mulki Jer kolmosessa on vielä 1, 2, 3, 4, 5 keräämättä. Ja näitä
Beyond Lightin Year 4 mä en saa, kun mulla puuttuu yllättäen joku lisäosa tästä. Mutta mulla olisi muuten sitten periaatteessa kaikki muu, paitsi nämä, mitkä joutuu ostaa Spoilers Conquesta. Mä haluan sen nuolle. Niin tota, mulla olisi vielä tää viikko, tää niinku aikaa tehdä tää ennen seasonin vaihtoa. Jos mä teen joka viikonloppu tän vaan nyt niinku valmiiksi, niin mä saan 1, 2, 3, 4. En saa, yksi jää ottamatta. Mut se on toi Tommy's Matchbook, mä en ole kenenkään nähnyt sitä käyttöä. En oo kyllä miekään. Mut kaikki muut niin... Ja muuten Scrattis, sit jossain vaiheessa kun sä kerkeet, niin tee se questi loppuun, niin mennään sinne muuniin. Joo, pitäis kyllä, pitäis muistaa. Joo, mä pelaan... Pitää muistaa tällä viikolla käydä siellä Shattered Realms keräilee ne kaikki. Ai niin, sekin. Mestat, sen vois tehdä sillä kimpassa YouTube-video kanssa, niin... Joo, mut tota... Me pelattiin Dustin kanssa, tuo tuli yksi Taken FPS vai Keijo välisi. Joku semmonen vilo välisi. Joku semmonen, niin se juoksi meille se sillä läpi, että se kesti 20 minuuttia se juossi. Sitten se näytti, että tässä kohtaa pitää tehdä tää, sitä questia siihen aseeseen. Ja, no niin, nyt tulee pomo, tehkää Fusion Rifle Damage, no niin se oli siimmat, ok. Eli se Xenofessi vai? Joo, se koko niin kun dunkio niin ei ole mikään älyttömän vaikea, kun tietää mitä tekee, totta kai. Kyllä, kyllä. Mut joo, siis, kiitos. Se oli vaan semmonen, että me oikeesti vaan käveltiin perästä, yritettiin juosta perässä. Ja... Me ei saatu kiinni edes sitä, kun se veti sillä Iger tai sillä miakalla, niin se, niin, se, niin se surfas menee siellä. Etkö surfas? Joo. Ja se siis on halomiakalla. Iger Setkin taisi olla sen miakan nimi, jos mä väärin muistan. Katsotaan, kun pustit päivänä. Eikö se ole se Perkki? Joo, Perkki. Half-Brutsi on se ase ja Iger Retke on se Perkki. Joo. Mulla on se Perkki täällä ja Sasi. Mä en oo kans viittinyt kokeilla sitä surfamista. Hunteri, se on helpoin surfat. Joo, mä oon kattonut. Jotenkin se onnistuu sillä. En mä vaan jaksu tehdä. Jotenkin. Oliko se sit siinä? Se on nyt siinä. Itältä ainakin. Hei, kiitos sinulle. Juu. Kiitoksia Veksistä. Ei mitään. Moro. Otetaan joku kerta katalysti siihen. Joo, mennään hakemaan katalysti. Joo. No nyt kun teillä on kaksi, niin me ensi kerran kun mennään, niin tota... Voi sitten kyllä tehdä ihan hyvin sakahelle samalla. Joo, lähetään kyllä huomioon. Lähetään huomioon tekes. Lähetään sitten. Nyt kun Year 7 alkaa, niin sitten se on vähän kerran mennyt. Niin, laittakaa kalentereihin. Jotenkin no semmonen ehkä katkeruus kuuluu aivan, mutta en ole ihan varma. Pikkanen vaan. Ei, ihan semmonen kevyt. Ei mitenkään pahaa. Se oli eilen, kun pelasin sitä Trialsia. Siinä oli se yksi tyyppi, mikä on kai silloin nyt varmaan joku 47. Runnii tosta autoklassista, ei yhtään veksiä, sit eikö trial siis koko ajan tuu vastaan vittu kavereet, millä on veksiä ja vittu sulattaa sen naamaa siihen. Monta kertaa sä olit muuten pelannut Star Wars Empire tuota? Tota ennen kaks, tää oli nyt kolmas. Joo, sulla kävi kans hirveen hillo, kun niinku mulla... Sä pitäis vähän lyödä. Mä kans pelasin kaks kertaa ja mulle tippu se. Ja muista Destiny 1, mä olin niinku ekaa kertaa, että mulla tuli niinku se kaljahorni tai mikä. Silloin oli, ja Veksikin tuli jollain kolmannoista myös. Juu, ne oli öitä. Öitä. Nuku pitkä. Ei saa. Ei. Hyvä homma, siis mun mielestä on makea, että jengi saa niitä. Joo, ja siis niinku aina niinku kivaa, että edes jollekin tulee niinku jotain. Oho. Joo, ja paras asia, että sen saisi vaan niinku mahdollisimman monelle, niin se on, kun se on kumminkin suhkot hyvä ase Cruciblessa, että sitten niinku vähän joka puolella, pois lukien sitten ensi seasonissa, niin varmaan, mä tiedän, mitkä siinä oli ne. Kävikö tuo Champion? Oliks Fusiorit? Ei. En mielestä Fusiot ei ollut missään. Joo. Varmaan joku Fusiot niinku noissa Champions eli GM-jutuissa ja muissa niinku jää ehkä pikkaset taka-alalle. Ja sit toisaalta kun häviää myös toi Particle Deconstruction. Joo. Vähän syö niinku Fusiota kyllä sit tää ei oo ihan niin pakko. Syö tota Vex Mythoclastia, että se on sit Crucible-aseena tosi kiva.
Mut ihan kiva toisaalta, että sieltä tulee taas sitten vähän uutta, että kun melkein se on aina vaan Cartesian ja Sleeperi oli tilanne, mikä tilanne, niin ehkä ihan mukavaakin, että tulee vähän vaihtelua. Joo, kyllä mä tykkään itse kanssa siitä, että tulee variaatiota. Joo, ja sehän oli jo Jer kakkosessakin, kun toi tuli, toi ei kun itse asiassa Jer ykkösessä tuli tämä Sleeper-simulantti, niin se oli silloin ihan OP. Jengi pelasi ihan pelkästään sillä, siinä ei ole niinku vittu mitään järkeä. Jep. No, oliko se siinä vai? Mä ajattelin mennä vaan tää vähän Starsitä ja sen. Sun pitäis lataa se Starsitisen. No mullahan niin. Mulla siis täällä on tää felikultainen miekka, mulla on tää voltti täynnä itselläni näitä miekkoja. Mut mä otan tän näin tästä mukaan. Noni. Jos on jossain vorpali, niin se kannattaa ainakin säilyttää. Joo, se on niinku ehdoton miekka. No sitten sit mä menen saman tien volttiin takaisin, niin pääsen katsoa, mikä niistä on järkevää. Ja sit se on tosi hyvä se Whirlwind Blade myös. Niin. Juu. Tässä päästä kokeilemaan, mulla on tää yksi miekka, missä on Chain Reaction. Perkki. Se on siisti. Mielenkiintoista olisi kokeilla tätä. Paljon se fiekin räjähtää siinä ympärillä, kun sä vedät. Mulla on toi Hero of Ages miakka, missä mulla on Chain Reaction. Joo, mulla on Duelist Trance, niin se on kyllä ihan hauska. Se on varsinkin, jos vetää tommosia jotain kevyempiä. Niin joo. Pyöräytät kerran, niin jengi räjähtelee. Mulla on täällä ekassa miekassa, mulla on Balance Guard, Energy Transfer ja Whirlwind Blade. Tokassa on Surrounded, Tireless Blade, Balance Guard. Kolmannessa on Energy Transfer, Engarde, Balance Guard. Ja kolmannessa on Heavy Guard, Tireless Blade, Whirlwind Blade. Se Whirlwind Blade on, se on niinku tosi hyvä kyllä. Joo. Myös se, kun ensin ottaa niinku lightiattakilla sitä kerrointa ja sitten pyöräyttää sen. Okei, okay, kumpi näistä on sitten parempi perkki, Energy Transfer vai Tireless Blade? Mitä teki se Energy Transfer? Energy Transfer, Tireless Blade on paljon parempi, koska Sword of the Dragon for every power at Sword Kill, sä saat takaisin aina ammuksia, kun sä tapaat. Niin sulta ei ne heavy ammukset lopu ihan kesken. Mitä se Energy Transfer teki? Energy Transfer on, kun sä suojaat, niin sä saat ability energiaa. Guarding while receiving damage generates class ability energy ei oikein mistään kotosi. Oliko skratti se eilen, kun me käytiin muuten tota suolaa Tsurs? En. Mä kävin kokeilemaan, mä nostin sieltä laatikosta pyssy itselleni, niin mä nostin tämän Pardon R Dustin, missä on blinding grenades, autoloading holster ja warpala weapon. Se on ihan kova, sitä ei kannata purkaa. Tulee. Niin muistaakseni kans vastaavasta asiasta joku vastaava tyyppinen on. Voi olla ihan toimiva. Varsinkin nyt kun toi Witch Queen alkaa, kun ei tiedä mitä sieltä tulee vastaan. No, mun mielestä omalla tavallaan on vähän tylsää, että toisaalta toi... Mä veikkaan, että sieltä tulee noita tralleja vastaan. Joo. Mut se, että toi... Aika villi. Aika jännä, että tulee niitä. Mutta siis se, mikä mun mielestä on omalla tavallaan tylsä, että jos Jubi-tubi, niin kun periaatteessa... Nubi-tubi, niin spoilaa sen, että mitä kaikkea sieltä tulee. Käki spoilaa sen sulle ihan justiinsa. Meillä on kanssa Pardon Our Dustion tuolla Warpalveponilla Ensemblellä. Eli Handling ja Reload Speed, Allies are nearby, sitten on Blindingilla tai High Velocity Roundsella. Ja sitten vielä tuolla Reload Speed Masterworkilla. Ei huono. Ja se on kans hyvä, se tippuu noista joistain... mistä se nyt tippuukaan? Mutta on Salvo Granat Launcher, niin... Se on kans hyvä. Joo. Kyllä nämä kaikki asiat kannattaa pitää, että se ei ole ihan aina ensimmäisessä pura. Joo, en mä itse asiassa nykyään mä enää edes pura. Sitten vasta kun mä tarvin johonkin noita shardeja, niin sitten mä menen valttiin ja katson, että olisiko siellä jotain, mitä ei tosissaan tarvitse.
Joo. Tai mitä niinku useampi sanoo. Ihan sen monella, takia. Monella oli täällä tapana, että no niin, sieltä tuli haulikko, ihan purku. No niin. Joo, tässä Salvagerissa salvat aikana spessu Renat Lanseri, niin Warpal Weapon, Ambition, Ambitious Assassin ja Spike Grenades ja Quick Launcher. Ja hei, jos saatte tämmösen aseen, kun Dea Fenning Whisper Granada Launcherin, niin se ei ammukaan palloja, vaan se ampuu waveframein. Eli once a handled Granada Launcher protects and release a wave energy when they contact the ground. Sammut maahan, niin sit lähtee semmonen tulilieska eteenpäin. Niin se on suhkot mielenkiintoinen ase, ja tää on voidilla vielä. Niin tota, mulla on kaksi näitä on. Niin tota, tää on suhkot mielenkiintoinen, kun periaatteessa, ei tää Crucibles toimi, kun periaatteessa jengi hyppii siellä aika paljon, mutta ädejä vastaan, että sä ammut pelkästään maahan, niin se vetää ädit viivana niinku siitä pois. Kyllä, kyllä. Kuulostaa hyvältä. Joo, kai se voisi sitten vaihtaa peliä, jos ei tässä muuta ole. Kai sitä voisi mennä nukkumaan täältä illalta. Jos muuten sidearmi tossa seuraavassa seasonissa, ei. En kyllä muista. Ei mun mielestä kanssa, kun Traveller's Chosen katalysti kannattaa suorittaa, kun se muuttaa tota... full autoksen sidearmin ja using your granada ability changes this weapon damage to match your supplies until you stow it. Pelvää niinku osmosis. Osmosis, joo, mut sit tässä on myös se, että kun sä saat niitä tappoi sillä, niin painat neljän pohjaa, tulee stackkejä, niin saat tota weapon reload itstäkki improvea weapon reloadin handlingin ja target accessioni, ja sitten kun sulla on niitä gathering laitteja, niin sä syöt se periaatteessa gathering laitit, sä saat play granadeja class abilityin takaisin. Sillä saa niinku abilityt ja granadeja takaisin pelkästään tuolla. Niin, kyllä, kyllä. Joo. Mut hei, ladatkaa Dusty ja toi niin se Star Citizen. Kyllä mä vakavastikin täytyy vähän funtsia. No, mä oon hommannut jo meille sen verran rahaa, että meillä on jo viikoksi alussa, jos me halutaan pelaa. Niin, että Airbnb-vuokra lähtee kohta käyntiin. Niin, no mulla on. Mä pystyn vuokraamaan sen aluksen jo vaikka viikon ajaksi, mutta en mä sitä vuokraa. Mä yritän kerää niin paljon rahaa, että mä saan ostettua sen. Jos sä ihmettelet, että gratis, mistä puhutaan, niin ne oli niitä ihme videoit, mitä mä laitoin sen. Joo, me pari kantoi ja sitten enää jaksin avata. Ymmärrän. Ville tosikko. Ei mitään, niin palataan. Mä voin jäänyt mitä kattoo. Ja... Joo, palataan. Jees. Moro. Moro. Kiitos, hei. Kiitos, hei. No noin. Mä taitan olla vissiin ainoita, ketkä ei ole 13-kymppisiä korpussa. Ketkä? Ah, Dusty on jo 13-51. Pärkälä. Mä oon jäljessä ihan helvetistä. Yhden viikon jätti vähän väliin, saman tien. Ne ei sille näin, ei kyllä. Niin siis. 4-5 on oikeastaan se kriittinen, että pääsee sitten noihin Grandmastereihin ja kohtaa se sitten taas häviää toi artifaktin bonukset. Niin, ja mulla on 21 siinä, niin kuin teilläkin. Ai niin, kun teiltä 30 kamaa kaikki. Niin. Ei oo vielä. Jaa. Jees. Mä tein lähteä tänne StarCraftin puolelle. Jees, palataan. Palataan. Palaamme. Kiitos Puro. Tästä reissusta. Tää oli hauskaa. Joo. Pistääkö me Dustiin äänet vai Mistiin vai? Vai jaksaks vielä vääntää? Joo, mennään sinne diskoon sitten. Voidaan käydä heittää muutama rundi sitä StarCraftia. Joo. Mä heppään Dusty. Joo, teen. Näin hienosti. On tarkoitus kerran tehdä.
Joo, kyllä näin. Voitais joku päivä ottaa itseasiassa silleen, että jos mäkin pääsen pelaamaan, niin vedetään tätä porukalla. Noit. No, se on paljon kiva aina pelaa porukalla kuin yksi. Se on. Mitä mä polkosin Battle.netin käyntiin? Otaks mä ottaa Hardin se yöpeli. Mä otin ja sitten kun sekä löytää tuon mun ikkunankin tosta noin. Nyt meni kyllä nätisti toi valtti. Mulla ei missään vaiheessa tullut semmoista turhautumista tai oikeastaan. No ei mulla oikeastaan ei koskaan ton Destinin kanssa semmoista turhautumista. Se on mun mielestä ihan vitun makeet vaan. Se, että se niinku jengi tietä tekee ja se sujuu tolleen niinku eteenpäin. Joo, tietenkin tietyntyyppisiä niinku kolhuja tommosiin matkalla. Kyllä se sieltä meni. Niin, tosin nätisti. Ootsä pelissä? Joo. Mä venaan sua. Mä oon tossa. Laittaa sama herra tohon ruutuun. Kiitos. Stream. Oh. Tehdään niin, että mä hoidan sen ensimmäisen puolustuksen, mikä tulee siihen ensimmäiseen lukuun. Rakennetaan sillä aikaa vaan tota armeijoita sitten. Mä lähden siitä sitten niin kuin periaatteessa avaa sitä luukkuu sinne ulospäin. Että jos sä keskityt puolustamiseen, niin katsotaan miten se sujuu, jos sopii. Kyllä, kyllä. Keskity itteensä. Mä tiedän sitä joka ilta. Haluatko tehdä lisää? Noniin. Tää on ihan hauska peli. Onks Körmo milloin viimeksi pelannut Starcraftiin? Silloin joskus 100 vuotta sit kun se tuli. Ja se kuitenkin on pelannut tätä. Kaikki on tätä pelannut jossain. Oopa pelannut joskus aika. Not enough minerals. On sit aika. Not enough minerals. Listen up, commanders. We've got a serious level of infestation here, and we need to burn it out stat. These monsters are dangerous at night, but they burn out during the day. That's when we'll torch the infested structures. We're gone. We don't have fools. Mitä on paitsi beisistä? Sä taas siellä on noi Togman. Ei, se tulee vissiin vaan tuolta. Yeah, mulla on aika korkealla toi äänet tässä telkkarissa. Onko nyt helpompi? Mälkää mä oon. Ei kuulu niin pahasti läpi. Minkä tyyppisen armeijan sä rakennat tai mitä rakennat? Mille linjalle sä lähet? No nyt mä otan ihan jalkalla, kun menee sinne
People of the Dominion, okay. Rise up and defend yourselves. Tämä keskusta on aika pitkälti puolustettu tällä hetkellä. Pitkin valtaan hardilla, että sieltä voi tulla vähän kovempaa vasta. Sehän se. Not enough minerals. Heads up, commanders. The day's almost over, which means the infested are gonna come for us soon. Really? Who wants some? Not enough minerals. It's nighttime, commanders. Fight off the infested until daybreak. SCV ready. Okei, joo. Puolustus pitää tällä hetkellä. The infested have spotters in the sky. You should probably deal with them soon. We'll butter my biscuit. Siellä on jonkun verran hässäkkää tässä bunkereilla. No, en tuu. No kiitos. Tukee hyvässä vaiheessa. Mä otan jengi ulos, päivitän. Mulla on kaksi vaihtoehtoa, joka mä lähden tykistellä tai sitten jalkaväkilinjalla. Together we can destroy any foe. No siis jalkaväki vaatii vähän enemmän tekemistä. Mutta kyllä se niinku mä pystyn sen holdaan. Ei se mikään mahdoton. Sitten tästä tykistä on se, että sit mä tarviin niinku enemmän käytännössä tulta. Our allies base is under attack. Tykistä voi samalla tavallaan toimia. Just a little longer, commanders. The infested can't survive. Ja sit meidän täytyy rakentaa sitä ilmapuolustusta. Nyt jo tulee aika paljon nimittäin ylhäältä. Ja näin tän kohteen bunkkeri. Our allies are being attacked. No ei mitään. Not enough minerals. Siirsin seuraavaan bunkkeriin. We made it to the dawn. To stop the infestation, we need to destroy enough of it each day. Head to these coordinates to start. You want a piece of me, boy? SCV ready. Fueled up, ready to go. Yeah, yeah. What's our target? Upgrade complete. Voisin rakentaa tykistön tällä kertaa. Eli insufficient Vespin gas. Ah, you scared me. Valen naamaan. Go ahead. Mä oon vähän ehkä katkella, se on kyllä aika siisti. Ensimmäinen kostoa ja pelaamista. Nimenomaan. Ei se oo kraski. Eikä se oo kallista kuin Breville. Aina pitää miettiä se, että paljon peli antaa tunteja. Peli pitää ostaa. Kyllä. Totta kai. Mutta on ihan fiksu tapa ajatella. Eihän kaikki pelit iske. Ei iskekään, se on ihan
Ei tässä toimi mitään, mä heräsin avaruudesta. Mä kutsun tommonen ilmaiskun tonne. Hyperions inbound. Okay. I've got another sector with structures on my cannons. I'm not juggling it since. Hilma. Ja vapaan armeijan. Maksatut. Voisi make the most of the day, commanders. It's nearly over. Time, commander. Raiders roll. That lady's about to sail. Upgrade complete. Sounds like fun. Sending you the coordinates for more structures. A lot of dead out there. Make sure that we don't join them. Roger. Armed and ready. Ei tää lentää tää jengi. Mä yritin juosta sitä kiinni. Olet mitä vittu? Ah, se tuli tohon bunkereen, ne osaa ampua ilman. Research complete. Ready to roll out! You scared me! Speak up! Ready to roll out! A barricade is under attack! Voisitko mun puhua sit tykistä? Annetaan palaa. Tule alas nyt. They'll pull in your forces and stun them if they aren't dealt with. Mä pistän tykistä ampua siihen tilanteeseen. Mulla ottaa turretit vähän alhaalla. Hipinää, en mitenkään päästä. Mä vapautan Zerglingin. Our allies' base is under attack. Our allies' base is under attack. Mä siirrän vähän tykistöä tänne alapuolelle. Amon supporting the infested with his own forces. It's gonna be a long night. Miten sä pärjäät siellä ylhäällä? Joo, ei täs mitään. Don't give up, commanders. This nightmare is about to end. Our allies' base is under attack. SCV ready. Fueled up, ready to go. We'll butter my biscuit. Go, go, go. Let's get to work, commanders. We have to burn enough of the infestation today so that we don't fall behind. Mä en purkaa tätä tilannetta tästä vasemmasta ylhäältä, mulla on eli täältä. There's still a lot of infestation left, and we'll get every last bit of it. Mä pistän tykistön ampua noit kammaa tuolla. Additional supply depots required. Big job, huh? Mä hakelen ilmapuolustusta pitkin aluetta. Ready to go!
Yes, sir. Huh? Me jatkaa tykistä keskitystä tänne ylös. Joo, mä laitan sinne tämmöseen yksikön tota tukikohtaa tässä bunkkerissa. Here's some more structures to burn out. Ah, saattaakin vähän tykkää tästä. Niin. Mä asetin tykistön ampuun. I'm calling in the Hyperion. I'm sending an airstrike now. Oh, onko tuhattu yksilöstä? Olis tykästä ihmistä. It's almost night time. Be ready for the infested. Sitten keskitän tänne ylös enemmän. Tiputin sinne taas tukikohtaan osumisen. Oi vittu, mie tuhattu ihan. Siellä on aika paljon vihallista tossa. Joo, ei mitään. Jos tuntuu sen trakellut siellä. Ah, tänne syönty toi Special Infested. Katsotaan tuhata sen tossa. You have until sunrise to attack the virophage. If you can't kill it now, you can come back to it tomorrow night. Our allies' base is under attack. Our allies. We've got a barricade taking some damage here. Our allies are being attacked. One of our barricades is being hit hard. Don't get too bold out there. If our base falls to the infested, this planet will be lost. Our allies are being attacked. Oho, katos, mitä tulee. Mä tulen. I just lost a lot of troops. Our allies are being attacked. I'm in deep. Release the Zerg. Our enemy is disabled. Se voi jätä tästä näin. Sen minkä pystyn. Our allies are being attacked. Our allies is under attack. Estääks meillä alakerta? Looks like Amon wants a piece of us too. Get those defenses in place. No, not a stank. If we don't kill it, it'll keep attacking us even after sunrise. Mitä helvetti toi? My banshees are incoming. Daybreak is just around the corner. Hold the line until then. We could use some help here. Our allies are being attacked. It's daytime. Noniin. Siis mitä helvettiä, täällä on jotain jengiä niinku keskellä. Vittu, mitä paskaa. Tuhoa näet mun tykkeen. Nyt tänne sataa näet hyviä. Together we can destroy any Mennä puolustuksen tähän. Call down the hot period.
selling. You can count on me. Ready to go! Time to hang out. Täytyy mennä liiskaan näitä. Mä liikutan sulle tueks tohon. Turratte. Time is running out. Don't forget that our base will need to be defended at night. I'm on it. Go, go, go. Armed and ready. Circling this location. I'm calling down. Here come the infested. We have to hold them off until sunrise. Perkele. Siika mitä multa tulostaa. Your forces are under attack. Go ahead. Ai vittua yö, aivan. Our allies are being attacked. Joo, ne tulee. Like the hustle, but I'd advise against it. Tuossa aluksessa tukena. It'll be easier to take out the structures in the daytime. Our allies' base is under attack. Ei sieltä vähän osumaan. Our allies' base is under attack. Ready to roll out! Gangway, coming through. Been waiting on you. Gangway, coming through. Our allies are being attacked. Our allies. That tank is strong enough to withstand sunlight. Pahakkasi kuin ihan helvetin. Se on tapettu. Our allies base is under attack. Hyvä pärjätä. Our allies' base is under attack. Our allies are being attacked. Are you kidding me? Amon wants to attack us now too? Perfect. Our allies are being attacked. Ai, onko se nyt toinenkin portti? Our allies' base is under attack. Keep it up. Night's coming to an end soon. People of the Dominion, rise up and defend yourselves. Our allies' base is under attack. Hyperion's on its way. That lady's a damn attack. It. My forces are getting torn apart. Our allies' base. Sunrise. That's our cue to move. We won't have enough time later if we destroy too few structures today. Our allies are being attacked. What's the plan? Lähden tuhoa ihan vaan, vaikka tämä tuhoa maa lopalle. Täällä on jo sälää. A scan? Those things are resistant to sunlight. We have to be the ones to kill it. Allies are being attacked. Sell. Mikä siellä on meidän basis? Ei luo. Okei.
being attacked. You want a piece of me, boy? Ready to roll out! Yeah, lay it on me. Give it go, go, go! Our allies are being attacked. This better be good. Yes, sir! Don't go out too far. There isn't much time left in the day. Ready to roll out! Uh-huh. Ah, hyvä hauta. Mä tuon nää alukset kohti beissiin. Sit tight, commanders. This night's just getting started. You sure you want to do that at night, commanders? The infested will be here any minute. My scans show that half of the infestation is gone. We can do this. Aika vahvasti todennäköisesti tältä oikealta puolelta, koska täällä ainakin niinku oli vielä näitä systeemejä. Mä laitan tykistön tuohon oikean puolen yläportille. Mä tuon aluksella. Aluksella tuntuu semmoinen tuota pohjoisporttia, mikä nyt ottaa tähän kyttua. Mikä siellä alhaalla tilanne? Niin, yrittää vaan, mutta ei pääse. If we don't kill it, it'll keep attacking us even after sunrise. I'm calling down here. Laita tykistä siihen. Mä tuon mun alukset tukee siihen. Are you kidding me? Amon wants to attack us now too? Perfect. Reinforcements gonna be flying. Our allies' base. Calling down the Hyperion. Ah, mutta tämä on nyt bunkeri. Sure you want to do that at night, Commander? Kaksi sekkaan ja aamu. Be here any minute. Mun lyöpettiin mun basicin, kun mä sain torjuttua sen. Those things are resistant to sunlight. We have to be the ones to kill it. Joo. Sunrise, that's our cue. Mä tuon mun fleetin siihen sanoo. Time later if we destroy too few structures today. Sit mä oon tämmösen creeping parragen täs näin. Our allies are being attacked. Eli saman tien kun mä näen jotain, niin mä pistän tykistöä sun. Tutun näköisiä aluksi. Base is under attack. Ready to roll out! Hei hei hei! Mitä sieltä saa? Ui perkele, mikä toi on? Niin. Haetaan liikaa. Siihen pala kaikki mun pisteet tällä hetkellä. Siihen pala mun kaikki korkeet. Joo, rakennan rauhassa lisää. Ai ei, alus ottaa dunkkuu.
Ah, vittu, mä menetin yhä aluksen. Our allies are being attacked. Se jälkeen kun olette pelannut, niin katso kun mä pelaan, niin mähän pystyn striimaan tänne Discordiin. No itse asiassa vois katsoa ihan mielenkiintoista. Kyllä, totta kai. Our allies are being attacked. Armed and ready. SCV ready. Mä näytin mua alusta. Hämävän näköisesti, kun mä laskeudun planeetalle ja laskeudun pilvien alapuolelle. Näyttää ihan, että se olisi maata. Tässä on vielä 9000 metriä maata. Ei voi osua kuvia maata. Looks like the sun's about to set. Get ready for nightfall. Not enough minerals. Ready to roll out! Want some? SCV ready. Prepare the rear with the gear. Additional supply depots required. Additional. Not enough minerals. Another night, another fight. Keep them out of our base. Prepare the rear with the gear. By the numbers, boys. Our allies' base is under attack. Our allies' base is under attack. Get on it. Okay. Finish your base, isn't it? Our allies' base, our allies are being attacked. Our SCVs are under attack. Our SCVs are under attack. Our allies. That thing is strong enough to withstand sunlight. We have to kill it ourselves. I'm calling in the hot pit. Ei mitään, mä laitan jalan paljallessa. Oh, me meldettiin monta tukiko... noin... turvit tuolta alhaan poikin. My troops are dying out there! We have to be the ones to kill it. Base is under attack. Base is under attack. Ei mitään, nyt vaan painetaan vastaan. Looks like Amon wants a piece of us too. Get those defenses in place. No, not a stank. If we don't kill it, it'll keep attacking us even after sunrise. The infested can attack us all they want. Soon, it's gonna be our turn. Herra jumala, niillä on ottamasi tosi iso. Mistä vitusta ne tulee? Rullas. Archangel Dust was defeated. Yes. Oli ihan ikävä. Molemmat pisti puolitoista tänne jengiin nippuun. Mä pistin vaan 700 unitia produssiin. Massaa!
Oh, yes, I understand. I understand that you're a fucking wacko that likes to play kids' games. That's what I understand. Pretty cool. Get together, have a few laughs. Whoa. Arias had arrived. A little late, sir. Thank you. Hi, come on. Thank you. How you doing? Laitetaan uudestaan. Juu, mistä? Voidaan mennä uudestaan. Nyt me ollaan kävellä. Joo. Kuviin. We just get ass rape. Kind of has a right to take your salary. How you doing, everybody? We better not fuck up this time. Yeah. Ready. Starting. Mä lähden ihan suoraan täys Jergeli. Vitusti jalkaväkeä. Täytyy puolustaa, jos me lähdetään sille. Kyllä. Onnistuuko? Joo, mä tähtän puolustukseen. Asi kunnossa. Not enough minerals. Not enough minerals. Mä ajatetaan perus turretin puolustuksen tänne alas, tai bunkerin puolustuksen tänne alas. Listen up, commanders. We've got a serious level of infestation here. And we need to burn it out stat. These monsters are dangerous at night. But they burn up during the day. That's when we'll torch the infested structures. Giant grand games. What's going on? Nice one. You're the boss. You're the boss. SCV ready. SCV ready. In the rear with the gear. Additional supply depots required. Who wants some? Additional supply depots required. Will do. Big job, huh? Big job, huh? One job, one job. Yep. Mm-hmm. Not enough. Armed and ready. Not enough minerals. SCV ready. You're the highest one. Bad news. Gangway. The Gantt Vitor. SCV ready. People of the Dominion, rise up and defend yourselves. Okay. Heads up, commanders. The day's almost over, which means the infested are gonna come for us soon. SCV ready. Add on. Not enough minerals. It's precise, you play. Just normal. SCV ready! We have the new base. Couple times player. Just started. The sun is down. Defend against the infested until it rises again. You want a piece of it? SCV ready! Move it! And we are really bad in this game. SCV ready! The Marines named these ones Kaboomers. The acid spit is bad enough, but just wait until they explode. Armed and ready. Our allies
Tulee alus. Oho, oho, joo, tarvitsette. It'll be easier to take out the structures in the daytime. Oh, yeah. It's gonna pass. Our allies are enemy Protoss sighted. I got this. What's going on? Roger. Big job, huh? Yeah, yeah. Our allies' base is under attack. This war leaves no room for civilians. Insufficient Vespene gas. Vespene gas. Our allies are being attacked. SCV ready. Who wants some? Insufficient Vespene gas. Additional supply depots. SCV ready. Rolling it. Hyperion's on. The night's almost over. We'll be safe to move out again in the daytime. What's the plan? Don't get too bold out there. If our base falls to the infested, this planet will be lost. Time to get to work. We have to burn away enough of the infestation before the day ends. Start with the structures I've marked. Raiders roll. Vasemmalle jäi yksi semmonen kämänen. Insufficient Vespene gas. Ah, is it bad news? What's going on? Yeah. Additional insufficient Vespene gas. Additional supply depots required. On my way! Insufficient. Upgrade complete. Rullaa tänne mestalle aika vauhdilla. Musta tuntuu, että se jalkaväenä on tullut, tai siis sille. Voi olla, että se on pikkuraa. Go ahead! SCV ready! Fueled up, ready to go! Mineraaleja vaan tarvitsisi lisää, mutta mä vähän hitas keräilen pojan. Gotcha. Huh? Mitäs nyt on? Tosin nyt tää menee ihan näpäräkkästi, kun mä tosta saan. What's that? SCV ready. Fueled up, ready to go. Give us your best. Got no patience. Speak up. SCV ready. Don't go out too far. There isn't much time left in the day. I can't build here. 10 tuli kohta. I can't build here. SCV ready. Insufficient Vespene gas. In the rear with the gear. We're in for a rough night, but I know we can survive it. Additional supply. Ready to roll out. What's our target? Watch tän tänne. Osa näistä jätkistä jää jotenkin tämmöseen vitun jumitilaan.
ne ei niinku päästä tälleen välistä irti. Typerää tähän peliin ajeli.